Hei! Tällä videolla mä ajattelin kertoa EF:stä ja sen järjestämistä kielikursseista. EF järjestää erilaisia matkoja, esimerkiksi kielikursseja ja vaihtoja välivuosia. Miksi mennä EF:n kautta kielikurssille? No, tietenkin EF on turvallinen ja luotettava tapa matkustaa. Sitten sä opit uusia kieliä ja sen maan kulttuuria, saat uusia kavereita ja ihania muistoja tietenkin. Mitä sitten ottaa huomioon ennen varausta, niin ainakin, että kauan haluaa olla sillä kielikurssilla ja haluaako sitten enemmän nähdä rantamaisemia vai kaupunkimaisemia ja sitten mihin majoitukseen sä haluaisit, että on asuntolomajoitus, kotimajoitus ja kampusmajoitus. Ja se riippuu sitten kohteittain, että mitä on saatavilla. Ja sitten on 3 erilaista kurssia, eli on peruskurssi, yleiskurssi ja intensiivikurssi. Ja niissä sitten on eri oppituntimäärät viikoille. Ja lopuksi mä voisin kertoa lisää tietoa vähän eri kohteista. Eli yksi kohde, mihin sä voit mennä, on Malta. Ja se sopii, jos haluaa just nähdä hienoja rantamaisemia. Että siellä on aktiviteettina esimerkiksi erilaisia retkiä. Vaikka Maltan pääkaupunkiin Valettaan, Siniselle luolalle tai Blue Lagooniin. Sitten on esimerkiksi laitesukellusta tai sitten erilaisia diskoja, juhlia ja pelejä. Tähän seuraavaksi voin sitten laittaa kuvia vähän minkälaista siellä on. Toinen kohde, mihin sä voit mennä, on New York. Ja se sopii just jos haluaa nähdä kaupunkimaisemia. Ja siellä voi olla aktiviteettina esim. Vierailu Empire State Buildingiin tai Vapaudenpatsaalle. Ja sitten siellä voisi just shoppailla hienoissa kauppakeskuksissa. Ja sitten sielläkin on erilaisia teemajuhlia ja pelejä ja muita kivoja aktiviteetteja. Tähän voi laittaa myös kuvia sit sieltä. Miami Beach on sitten taas kaupunkikohde, mutta siellä on myös tosi upea ranta. Ja aktiviteetteina siellä voi olla esim. Miamin kaupunkikierros, sitten erilaisia retkiä, kuten päiväretki Key Westiin, sitten käydään erilaisissa paikallisissa nähtävyyksissä ja sitten siellä voi olla myös elokuva- ja peli-iltoja ja sitten rantalentopalloa. Ja tähän voi laittaa sitten myös kuvia sieltä. Ja koodilla Olivia Moberg_EF sä saat 100 € alennusta EF-kielimatkasta.
Ja jos heräsi jotain kysyttävää, niin voitte kysyä kommenteissa. Ja kiitos kun katsoit!